mähän ensin asuin soluasunnossa. Joo. Soluasunnossa asuin hetkinen, se oli parisen kuukautta, muistaakseni. Ja joo. Pois siitä, ja se oli sitten yksi huone ja keittiö. Mihin sä menit sitten? Niin, mä sitten Birgitta Ylönen kävin sieltä kenttätieltä kysymässä, että haluanko mä niin kuin muuttaa siihen, että no niin. Totta kai. Niin, se oli sitten niin kuin helpotus päästä siihen. Joo. Siihen, Yksi hyvä. No ei, kat siinä Harri kävi siellä Rehulassa, tuli yksi päivä käymään kylässä siinä. Joo. Ja kysyi sitten multa, että mikä on rahatilanne. No mä sitten siinä, että no katsotaanpa tuonne lompakkoon. Katsotaanpa tuonne lompakkoon, että mikä on niinku tiliotteet. Harri kysyi, että mä sille näytin sen tiliotteen sitten, että paljonko oli tilillä rahaa. Ja se oli pyörtyä sitten. Ei vaan. Valittiin aika ja lähdettiin käymään sitten Sivalan toimistolla ja tehtiin siellä paperit, hakemukset, tehtiin siellä ja menikö siinä 2 vai 3 viikkoa, kun tuli sitten soitto, että teille on varattu, niin kuin, että pääsis katsomaan tänne. Joo. Mitä sä ajattelit, että minkälaisen asunnon sä haluat? Oliko sulla minkälaisia toiveita? No ei, siinä just tämmönen yksiö tai pieni kaksio. Pieni joo. Kaksi toiveita, joo, kyllä. Ja tässä mä sitten opettelin. Otin tämän joo.